Studio Julmahuvia uutiset, hyvää iltaa. Neuvottelut mahdollisen koko maan kattavan yleislakon välttämiseksi jatkuvat valtakunnansovittelija Jorma Suurkosken johdolla. Lakon uhka ei edelleenkään aamupäivään mennessä ollut väistynyt. Valtiohuoneelta raportoi Lasse Ernamo. Vaikka tällä valtiohuoneella neuvottelun osapuolet eivät ole liikahtaneetkaan asemistaan, Suurkoski ei kuitenkaan usko, että työtaistelu jatkuisi työntekijöiden etujen kustannuksella. No minun on mahdoton vastata tuohon, mutta kuten äsken sanoin, niin haluan mahdollisimman nopea ratkaisu on molemmin puolen. Kiitos. Onko tämä nyt otettava niin, että niihin ei kosketa? No meidän puoli on kantansa jo 4 kertaa. No niin, mutta onko se nyt tässä mukaan joku ratkaisu, että ne annetaan kuivua, että ei syödä viime reitistä ollenkaan? No mitä sä itse jakasit? Sano, olisit sä ilma? Mitä jos joku menisi pyytämään yhden lisää viineriä? Ja se joku olisi automaattisesti meidän puolta, eikö niin? No ei, minä voin mennä. Ei, sä pysy kyllä siinä nyt. Täällä ei kukaan liikunut yhtään mihinkään, se on aivan varma. Tarvii aina meidän puolelta olla, kun tekee myönnytyksiä. No jos puolikin. Uutistoimituksesta hyvää iltaa. Koko maata kattavan yleislakon uhka ei ole edelleenkään väistynyt. Osapuolet ovat ajautuneet neuvotteluissaan umpikujaan. Meillä on studiosta suora yhteys valtiohuoneelle ja toimittaja Lasse Ernamoon. Lasse, mikä siellä on tämänhetkinen tilanne? Niin, tilanne täällä neuvottelupaikalla on edelleen muuttumaton. Tuon paksun tammioven takaa ei ole kuulunut tämän aamupäivän aikana mitään uutta. Odottelemme jännityksellä ratkaisua. Uskomme kuitenkin tilanteen jatkuvan ainakin viikonlopun ylitse. Siirrän yhteyden nyt neuvotteluhuoneeseen. Olkaa hyvä. Niin, minun mielestäni on aivan mahdotonta edetä mihinkään muuhun aiheeseen, ennen kuin tämä edellinen ollaan saatu sovittua. Joukko Pukari, sinulla nyt 3. kerran jo sanomaan, että tämä asia on käsitelty. Se käsiteltiin ihan alkuvaiheessa, neuvottelun lähdössä. Heitettiin kolikin. Joo, kyllä se nyt on kuultu ja ymmärretty. Mutta eihän kukaan meidän puolta voinut neuvottelujen alkuvaiheessa aavistaa, että me joudutaan tuijottaa noita samoja tauluja nyt jo 3. kuukautta. Aivan yhtä lailla meidän puoli tuijottaa noita ikkunoita. Eikä nyt mitään niin mielenkiintoista katsottavaa ole. Kyllä tämä verrojen asetus on aika vakio. Tämä niin miellyttävää ole, niin kuin ei muuten ole teidän naamannikaan. Aijaa. No jos kerros. Näin on niin mainittava puoli. Ei liikuta senttiäkään niistä asemista, mitkä me on taistelemalla saanut. Ei, vaihdetaan futiksessakin puoli. Sano Seppo tälle pullanaamalle nyt, pitää päänsä kiinni kuin miehen puhuu. Hei, Seppo. Me annettaisiin teidän avata verhot, jos me saataisiin vaihtaa näiden kuvien järjestystä. Kuule, minä saat olla vanhempi kuin sinä. Kauppinen Iljaa. Kuule, aja parta ennen kuin tulee puhumaan mitään pullanaamaa. Seppo, ei mennä heitä. Mulla on ennen fiikset! Kauppinen! Hei, tässä nyt alkaa kaikilla olla vähän veresokeri alhaalla. Sanotaan, hei, älä koske siihen viineriin. Oma vihko! Hei, sanotaanko näin, että vaihdatte paikkoja tai itkette ja vaihdatte? Seppo, asiatta! Studio Julmahuvia uutiset, hyvää iltaa. Koko maata kattavan yleislakon uhka on edelleen voimassa. Neuvotteluja jatketaan taukoamatta, vaikka valtakunnan sovittelija Jorma Suurkoski onkin viikonlopun yli kestävällä neuvottelutauolla. Meillä on tältä uutistudiolta suora yhteys valtiohuoneelle, jossa toimittajamme Lasse Ernamo seuraa edelleen tilannetta. Lasse, onko siellä nähtävissä minkäänlaista edistymistä tilanteen suhteen? Ei, se mitä
näiden ovien takana tapahtuu, on minulle ja niille harvoille toimittajille, joita täältä vielä löytyy, täysi mysteerio. Onko siellä nyt, Lassi, tilanne, jossa sinä olet estynyt hoitamaan tehtäviä? Kyllä. Kyllä näin voidaan sanoa. Aiotko jättää leikin kesken? En. Siirrän yhteyden nyt neuvottelupaikalle. No siihen kännykkään nyt voi vastata. Mitä te meihin katsotte? Ei se meidän ole. No ei se meidänkään ole. Tässä huoneessa soi siis kännykkä, jota ei ole olemassakaan. Seko on sun näkemys, Seppo? Onko mun näkemys, Kari? Jos se sua kiinnostaa, on se, että tää nyt on sun kännykkä, mutta sä et vaan kehtää vastata, kun tää on niin lapsellinen takana. Ja mun näkemys, Seppo, jos sua kiinnostaa, on se, että mä voisin kertoa yhtä ja toista sinusta ja eräästäkin kännykästä eräässäkin hotellihuoneessa Lappeenrannassa. Oi, minusta ja kännykästä! Kuule, mä voin soittaa heti mun kännykälläni Pirjolle ja kertoa, mitä siellä hotellihuoneessa ja sen vessassa oikein tapahtuu. Kuka siellä Pirjo otti? Ja ehkä sinä koske niihin viinereihin! Ja mä en liikku! Mikä se mulla koko ajan uutaa? Ei, ei! Sokerit laskee! Ei ihmiset! Uutistoimituksesta hyvää iltaa. Koko maata kattavan yleislakon uhka on edelleen voimassa. Osapuolet pysyvät tiukasti neuvotteluasemissaan, joten sopua ei ole näillä näkyvin luvassa. Meillä on studiosta suora yhteys valtiohuoneelle, jossa toimittajamme Lasse Ernamo seuraa tilannetta. Miten on, Lasse, onko siellä tilanne täysin ennallaan? Kyllä. Nyt jo ennätysmäisen pitkäksi venyneet lakkoneuvottelut eivät ole saaneet vieläkään minkäänlaista käännettä. Tuon oven takaa ei ole poistettu kertaakaan, ja se osaltaan kertoo siitä paneutumisesta, miten tähän asiaan suhtaudutaan. Niin, mikä on, Lasse, oma tilanteesi, joko siellä alkaa selkä taipua? Sinähän olet siellä ikään kuin viimeisenä mohikaanina. Kyllä, täällä vielä suhteellisen hyvässä kunnossa ollaan. Pakko tietysti myöntää, että tämä neuvottelujen kesto on yllättänyt meidät kaikki. Sinä olet siellä nyt siis yksin? Kyllä. Muut kollegat poistuivat täältä viime yön aikana, mitä ei sinänsä sovi ihmetellä, sillä juuri yöt ovat olleet kaikkein raskaimpia. Voimia, Lasse. Kiitos. Ja terveisiä myös sinne. Ja kotiin. Siirrän yhteyden nyt neuvottelupaikalle. Seppo, ymmärränkö oikein, että haluaisitte pyytää paussia? Ei, miten niin? Hei, sinne päinkään. Täällä voidaan ihan mainiosti. Ilmoittakaa te vaan, jos haluatte hieman hengähtää. Tai käydä vessassa. Mitäs täällä? Yrittäkö te nyt todella noin kakalla? Seppo, enhän mä ole missään yleisvastuussa näiden vesilasin käyttäytymisestä. Mauno, sä kestät tän nyt. Sä kestät tän oikein hyvin. Pidä Mauno kiinni nyt vaan. Ajattele sitä, miten hekumallista se on, kun nojoutuu jumalalta anomaan sitä taukoa. Mauno! Mauno! Sä kestit hienosti. Se oli hieno kesto. Seppo, nyt leikkinä joko. Lopetetaan tämä ihan yhteispäätöksellä, eikö niin? Ei, Kari, eikä mä ole missään yleisvastuussa omasta. Saatteko näiden vesilasin käyttää? Mä mitä? Seppo, ei. Nyt leikkinä joko, Seppo.